Aivan mahtavaa päivää kaikille. Sofin Arskat täällä. Ja nyt on taas faniposti unboxausta. Ja tällä kertaa olisi tämmönen paketti. Me ei näytä tätä toista puolta, koska täällä on meidän kaikki tiedot, mutta tämmönen paketti. Ja se tuli tosiaan eilisiltana, että lähdetään nyt availemaan. Katsotaan eka tää kirje täältä. Moro Arska. Ajattelin lähettää fanipostia, kun siihen on mahdollisuus. Olen seurannut sua jo kauan ja eniten pidän siitä, kun vedät erikoisia gameplaytä, esim. Javelin muopit ja yhden maailman parhaista TDM-peleistä, Triple TDM muopit. Aivan mahtava Arska. Sori huono käsiala ja en piirtänyt, kun en osaa. Ja TV-ti. Ja tuon sukunimeä mie sano, koska se ei halunnut, että sitä sanotaan, että tosiaan kiitos tuosta kirjeestä. Ja ei se nyt niin paha käsiala ollut. Mutta tosiaan täällä oli sisällä tämmönen jenkki, tasti, kube, smooth salmiak. Näitä itse asiassa meillä olisi maistanut vielä. Että todella iso kiitos näistä. Nyt saa vihdoin maistettua näitäkin, että todella iso kiitos näistä ja tästä kirjeestä. Että todella iso kiitos näistä. Nämä menee tosiaan, tai tämä kirje menee tonne seinille. Ja itse asiassa nyt me voisin näyttää tän seinän, mihin me laitan kaikki nämä fanipostin jutut. Elikkä niinku varmaan muistatte, tässä on tää meikän huone. Ja tässä on tää penkki ja tässä on tää meikän setuppi, niin täällä on tämmönen iso kokoelma. Tuossa alhaalla on kaikki fanipostit, mitä mulle on lähetelty. Ja tuossa on sitten Suomi Gaming, sitten tuo OP:n kuva. Team Liken ja uusi Suomi Gaming tuommoinen logo. Elikkä tässä on kaikki fanipostit, mitä meikällä on lähetetty. Että todella iso kiitos näistä. Mä arvostan todella sitä, että te lähetätte meikälle fanipostia. Ja tuo menee kans sitten tuonne tuolle seinälle. Varmaan just johonkin tuohon OP-kuvan viereen tai sitten tuohon alas tuohon noin. Katsotaan nyt mihin se mahtuu. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä fanipostin unboxauksesta. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Hyvästi kiitos, anteeksi, se on morjens.